No niin. Huomenta, huomenta. Taas on tullut lumitöitä. No voi kehpeli. No, pitää tehdä sitä. Kumpua näyttää. Näin kaunis keli tiellä on. Miehestä en mä sano vaan mitään, mutta keli on ainakin kaunis kyllä. Tuolla aurinko paistaa niin mukavasti. Lunta on tullut niin paljon, että joutuu vähän auroimaan, mutta en miettä linkopiteen jota tie ennen. Pikkusesta kistossa ihan me paljon. Alkaa tullut liikkoon niitä. Tässä laitoin jo niin kuin näkyy, että vähän tässä lapiolla otin pois noita ja lumuja metin pois lapiolla tuosta ja tuli laittamassa lämpimään traktorin tässä. Kyllä se lähtisi suoraan tuolle, mutta tää vanhous jää sitten. Lähti se kääntelimä suoraan. Tuosta avoimesta. Avoimesta lähti, mutta tälle kun lämmittellään, niin tuo onkin jo kiinni tuossa vielä. Tuo se putuupaa vielä tuosta, mutta anna nyt lähettämässä. Tää pitää olla tässä. Tää pitää olla keskellä. Tässä ei ole mitään näitä. Tässä ei mitään piävirtoja ole. Tässä on se piävirta. Tuo sammuttaa sen. Jonkun verran pois. Ei se kaikki sammuta tämä. Ei semmoista. No niin. Valot syttyy ja tälle. Komia on keli. Näitä ei ole ollut pitkää aikaa. Hieno. Hakanut rennot, niin on vasta liikaa. No, pallaillaan tässä. Pallaillaan mietissä. Vähän mättelin tuolla lapujalan tuosta. Lapujalan mättelin tuosta rappussin eestä vähän. No niin.
Niin. Niin. On ollut myrsky. On myrsky ollut. Missä se on tota? Sitten se on. Tuolta on lentänyt lumeet. Joo.
jatketaan tuossa mitä tuli. Mikäs? Kehno. Joku on tainnut kehno tätä. Kun on kissalla juoksu aika kehno. Jatketaan. Oh. Tuli auto. Kun mä jatkelen tätä eteenpäin tässä. Parattaa. Että se ei tiedä vaikka nyt ensi viikolla lupas vessaan. Sotaatko vaikka mitään. Tämmönen parkkipaikka tuo suku ajaa auton tarvi, tuo ajaa kone. Ei tarvitse pienen jättää. No. Soten kirje tuossa. Nähtävästi. Lasku. Ne ottaa nykyhyvät nämä. Ei siinä puoletta jättiin vielä. Niin hyvin ottaa. Toista kuin tämmönen vanha Eskolinko. Se on hyvä tuulettu. Niin. Jatketaan. Niin. Sitten on. Se
Massikka kopissa. Massikka on tallissa. Täältä tos myrskyn rupesi. Se enteille ja tuossa siellä muutoksia. Tuon tiedon tuossa niin kuin äsken näette tuossa, niin levitin vähän sitä vielä. Sitten nopeasti ajaa mua vaikka. Monta auttua vielä rinnakka. Tälle vetelin tätä. Tuonne muutaman kiveä otti. Ei osannut pyörittää. Ehkä pitää olla myrsky. Ei osannut pyörittää, kun muutaman kiveä otti tuonne. Tuosta otin. Hakija tullut, niin se on tullut muija vähän pois. Tuonne meni muutama kivi. Läksi mukaan. Näkköä tuossa. Tästä näkköä tälle. Tuolle lunta on. Tiedä, oppia ihan. Tässä näkkyn kiviä tuolla. Tämä te pois kyvet tuosta. Voita kun tulla otettu tuosta, niin postinkahan tuossa samalla. Äskenkahan postin, niin tulokset oli tullut tuohon nyt. Holterin tulokset on tullut. Kylmä on tutuuden. Ei tuossa kummallisen vielä kautta eteenpäin vielä. Silleen vaan oli. Ei kahta vielä lääkitystä. On ei se mitään pahempaa ollut, niin vakaa voi olla. Mitäs sietiät? Oletko siitäkin mennä se pihalle, joka on tulossa kosiaan? Joo. Ei muuta. Tuolla on taas tähän rappusille. No niin. Ei muuta. Pallaillaan, kun heippaa.